tänään ollaan Turengin parkilla. Kiva pieni, kompakti. Löytyy kaikkea. Hyviä kurbeja. Letkeihin ehkä vähän huonot vauhit. Muuten on erittäin jees. Oikeasti. Vittu miten ärsyttävä snickers oikeesti. Mä jätän tän tähän, mä lähden kuselle. Kuvaaja lähti kuselle. Vedetään perinteinen. Nose light. Bixby. Piipleä sit jotain ditsiä kurviin. Teille toiseen suuntaan Bixby. Meneskö? No yritin.